Eli moro taas kaikki, itse on Potio Yte. Tänään tehdään ehkä vähän tämmönen pidempi video. Me grindataan OG-ränkkiä Rouskun kanssa. Vanha tuttu Rousku. Joo! Ja mulla on tosiaan nyt uusi näppäimistö, hiirimättö ja kuulokkeet, niin kertokaa kommenteissa, että onko hyvä mikki. 5/5. 5/5. Hyvä. Nyt mullakin on semmonen mikki, että mä voin kääntää sitä mikkiä vaikka tälleen ihan toistepäin, miten se pitäisi kääntää. Mulla on silleen, että voi huutaa vaikka. Mihin ländetään? Skibidi toilet. Eikö, mennään Pleasant Parkkiin. Joo. Mä oon alkanut pelaa nyt viime aikoina porttia. Viime aikoina mä pelasin tuota Minecraftia. Pistäkää muuten kommentteihin, että ootteko te käynyt kattoo sen Minecraftia vai? Mä kävin kattoo sen viime viikolla. 5/5. Se oli ehkä siitä vähän huono, kun siinä oli vähän semmosia itemeitä, mitä Minecraftissa ei oikeesti ole. Ei oo siis mikään mainos siitä. Kannattaa käydä kattoo kumminkin. Mennään tohon Pleasant Parkkiin tohon. Mä en nyt oikein hyvä pelaa. Mun pitää pelaa yhdellä kädellä ja puolikkailla sormilla mä syön jäätelöä. Mä syön tällä hetkellä jäätelö mun kädessä. En mä voi sitä mihinkään Siis ekasta chestistä minikani. Hyi, että tää kuulostaa oksettavalta tää minikani. Tää äijä jäi mulle jo. Tactical shotgun, kiitos. Ja mulla on puukipommiakin. Hunting rifle. Mäkin sain minikani ja iso sieltä. Nyt mulla on täys sieltä. Voitko antaa snippuunpanoksia? Anna snippuunpanoksia. Kiitos. Täällä. Nyt mä syön se jäätelö siinä suklaata. Mä tarvitsin minikaniinkin panoksia. Tälläkin on minikas. Tälläkin pelaajalla minikas. Sä pellit taas se minikanin ammukset. No, ei se ikinä mitään. No mulla 6. Ihan sairaan suoskeet. Eka ohjelmista päähahma. Istuu pedemingori. Etkä nyt pylli näitä ammuksia. Sillä ei ollut. Se pelaaja on mun. Mä tapoin sen. Pyllipanoksia. Ei täällä oo minikanipanoksia. Oli snipu. Ota tuosta snipu. Ei vaan mäkin tarvitsehan mulla toi pistooli mihin tarvitsee. Ota karkkia. Siis liian helppoja pelaajia. Nyt tärkeä. Tähän trashiin voi tulla mukaan yleensä. Se näytät uhkaavaa, sä taas sit tota ja metit enää. Mitä tää on hyvin? Mä kuolin. Hyppäs niskaan ja ampui. Joo. Ja suoraan. No niin, eli nyt ollaan toisessa matsissa. Toi äsken ei siis ollut vissiin ränkkeri. Mä unohdin laittaa sen ränkkerin, mutta tää on ränkkeri nyt. Hyvä tuote. Uskaltaaks tää Aura mukaan mua faittaa, kun mulla on Billy Bounce?
Mä menen istuuppani ngoroja. Täällä saa huutaa. Muuten saa sakot. Sama ländi. Present Park on turvallinen. Present Park on turvallinen. No ei kyllä oo. Mitä? Miten tuo yksi tanssii, kun se on tossa... Mitä? Tuo yksi tanssii jotain ihme. Miten sä haukuit nössöksi? Enkö tää? Tai kato raama. Ja oikeita ja ehkä hyviä. Ei, mä sain oikeesti hunting riflen mun ekasta testistä. Mä tuun puolella ei oo aseita. Ei. Rifultsi. Ei oo aseita. Mun lempiase. Mun lempiase on tämä. Liian hyvä ase. Mun pelihammo juo samalla kun mä juon. Noniin. Hyvä tuote. Oi! Mene! Tuu tänne, täällä on turvallista. Ei kun mä haluan saada... Mitä? Hei! Nyt on kyllä ilkeä pelaaja. Mitä? Sillä porakone. Kannattaa varoa sillä porakone. Joo. Oh no. Ei haittaa. Ei haittaa mitään. Toista matsia tästä pelistä. No niin, 3 peliä. Mennään saltiin. Se ei oo niin lähellä bussia. Sinne ei tuu niin paljon porukkaa varmaan, se ei oo niin lähellä bussilla. Tonne ei tuu ketään ainakin. Mennään tohon kummin. Mä laitan peukun siihen sun merkkiin, että kyllä mennään. Nykyään voi silleenkin tehdä. Joo, mun oletus oli vähän eri, mutta kyllä tänne 3 pelaajaa meidän lisäksi kai tulee vähän enemmän. Ei. Miten mä näin huono laskeutumaan yleensä? Mä oon vieläkin ilmassa ja tuossa viestissä oli tai Venom. Ainakaan sanoo. Jätä mullekin aseet. Ammuksia. Mitä nää pelaajat tekee mulla huntin rifle? Simo Häyhä. Ja tää äijä tulee pienellä Oh no. nopeella mini-aseella. Mä en kerro mitään tehdä. Mulla oli tosi huono juttu, kun mulla lakas. Tiesitkö tämä aloitti Season 2 Chapter 3? Se oli tosi hyvä season. Niin milloin sä aloitit? Jäi. Niin milloin tää oli se? Chapter 5 Season 3. Chapter 2 Season 3. Mullakin jo Season 3. Nyt on Chapter 6 Season 2. Jep. Siis toi oli, miten mä sain ammuttaa tän niinku? Hiilaa eka. Hiilaa.
Mulla ei ole raksaa tarpeeksi. Hekkari, oota. Tässä näkyy askeli. Pikku källi. On muut vaan niskaa. Ammu se kokonaan. Joo. Sitten tostakin. Okei. Okei. Puuttaa jo. Ei täällä ole enää ketään 100 pois. Niin osa lähti pois. Puuttaa jo. Älä jää luut. No kun täällä on jossain vielä. Niin, mutta ihan sama. Ottakaa hetki. Ei mikään kiire. Nyt jo tuli paha olo. Sitten mä pommitan täällä. 30. Jäi. Onko pikkusen hyvää pelaa? Okei, no nää on vielä aika surkeita pelaajia. Kun servuthan sä kutsuit mua. Eipä mä kutsu. Eipä sä kutsu. Näin itse asiassa ees oo mun servut. No ei Koska mun munkaan. servuilla on oikeesti nykyään paljon parempia pelaajia kuin nämä. No niin munkin. No mä kumma. Joo, mulla on jo 5 tappoa. Voiko sä potio yhteen sulle kohta käynään? Nyt ollaan tää video tehty. En mä. Mä oon vähän kipeä. Niin mäkin oon. Mä oon koko viikon pois koulusta. Kiitos vaan nuha, ei vaan oksennus, mahatauti. Eikä oksennustauti. Great. Tuplapumpu. Mä ihan chillisti, että painoin vaan snipulla. Niin. Täällä on puskamies. Puska. Joo. Puska. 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 Jaa. Ei ketään kiinnosta. Oi! Mä sain sen. Älä nyt ala luuttaa, mä hiilaan sua. Teki Uno. Joo, en mä hiilakka, en mä hiilakka. Oh. Hei. Onko tossa tollaan? Hello Freddy Fazbear. Täällä on sota. Soto. Oikeesti. Mitä? Joo. No oikeastaan aika hyviä. Ui. Oppa. Po. Ei vaan, mä sanoin po. Joo, ei nää hyviä, ei niin sillä hyvää aina. Jäi. Oh. Mitä? Ai siellä on nipu. Ai. Tuu tänne. Eiku. Tuu hakee mut. Okei, mä siis oikeesti ammuin toi yhden äijä ihan noin vaan. Hei. Revaa. No mikä sitten on? Äkkiä. Ei, mä melkein sain. No, te saatte. Ei. Okei, tää oli ihan sairas peli. Mennäänkö? Snipu. Ei. Ei, kun me tehdään tätä videoa nyt.
go. Siis onks teidän mielestä Billy Bounce Rohi emote, elikkä tämä? Mihin ländetään? Skibidi toilet. Oikeesti. Maisti voida. Ei sinne. Sieltä saa puuta. Huono tase. Freddy Fazbear. 2 on tulos, mä menen katso. No elokuvateatteeri, mä oon kattonut 1 kotona, se on ostettu. Eikä 2 myös. Lapsiystävä. Missä täältä saa luuttia? Tuolta. No sitä minäkin. Ja miksi me mentiin tänne? Täällä nyt. No teette tällä pelkkä tällainen arkku. Yhdestä puusta saa 100. Siis jos siellä suunnassa mä näin pelaajoita 2. Mä vaan tanssin täällä. Olipa toi stormi kovaa. Siis tää on niinku ihan paras tapa, jos haluaa hyvin raksaa. Ensin ländäätte moistimairiin, sit tuutte tähän vankilalle, niin täältä saatte täydet kivet ja metallikin varmaan sitten. Täytyy lähteä alueelle. Se oli ihan sairaalavei se pelaaja, mä sain sen 2 ammuksella. Mä menen puuttaa sut. Siellä on vielä joulustin. Siinä on vielä joulustin. Mut siellä on pikkusen hyvin raksaa. Oh. Siis aamuna kun mä heräsin, jotenkin mun korvasta tuossa mun korvakorun korviksen vieressä oli rähmää. Mä vaan pyyhin pois. Ja mun korva puoliksi toi. Hää? Se kuoli nyt vasta. Sori Verttu, nyt ei pääse partiin, meillä on video. Hetkinen, au, olin pikkusen lähellä. Pikkusessa lähellä muuta oli. Eikä pitää kohta lisää karkkia ostaa, vaikka se saa aika paljon. Et sä kyssi mun tappoa. En mä se. Mitä? Ei haittaa. Pelataan vielä yksi peli. Okei. Sitten täytyy ruveta. Elikkä me... Ai sitten kun me lepotetaan. Miksi koko ajan me halutaan joinakaan? Ketkä suhun joinaa?
Mä päätän. Tuttu turvallinen Pleasure Park. Mä sanon, että mä päätän. Ok. Tonne. Mä tonne Pleasure Parkkiin oikein. Joten tuppeli jo pelaa jo. Mitä? Tää aina alkoi mitä trollerit on? Ei ne, siis trollaajat on. Alkoi ampua heti maasta ennen kuin mulla ei saa aseita. Taustoi. Ei vaan taas. Ekasta chestistä pumppu. Noniin, let's go. Mitä? Ai katolta! Katolta! Tää oli niin huono peli, että yksi vielä. Okei. One game. Huh? Siis toi oli Platinum pelaaja ja me ollaan bronssilla. Onks tää peli 5 vai 4? Eikö siis peli 5 vai 6? Maasta siis eeppinen ase. Ei vitsi, täällä on Reaperi. Vai onks toi Reaperi, en mä tiedä. Häh? Siis miten tämmönen eeppinen taktikali voi tehdä muka näin paljon? Siis tää tekee pasin verran päästä. Mitä? Mennään vanhaan kuin tuttu maaseutuun. Oota. No. Se toi on ihan sairaan kaukana. Joo, siksi ne ei suhteta. Mä haluun, että sinne tulee pelaaja. Iso pallon mailan. Oikeasti. En mä saa selvää. Mennään kämppään tohon, jos on mahdollista. Pelaajat, where are you? Chestistä. Vedän mäkin toisemme. Hei. Oikeesti. Mitä? Miksi sä rikoit sen? Mä en heikkännyt vaan pelaan. Ei, kyllä oikeesti tuu rakentamaan reitti. Ei oo raksaa. Mä tiputan sinne. Et sä... Näin. Ota. Mä en saa niitä tästä. Joo. Noin. Nyt menee. Tulen. Come on. Okei, siinä 100.
Niin kotiin sulle vaikka. Hei, tuolla. Eipä tässä ole koko ajan Maijeri, millä olisi päässyt tänne. Mitä? Ei vitsi. Mä lipsahdin. Älä jaksa. Taas näin hyviä. Mun termut aina pitää olla hyviä. Hei, sä oot puska, niin miksi sä oot vaan kyykys? En epäile mitään. Se vaan piilosta oot. Ai se puska ja meni pois. Se vaan lähti. Tuossa on rifti Elsan. Mitä? Mun raketti niin ne tippuu sieltä. Oi vitsi. Uskat voit sun? Mä alan nyt editoimaan tätä, niin tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Se on Moi moi!